Ja tervetuloa sitten ruutin ääressä istuvat. Nyt jatketaan taas Kingdom Heartsia. Okei, eli viimeksi kun pelattiin, niin me päästiin portaalin kautta tämmöiseen Traverse Town-nimiseen paikkaan. Ja Sora on nyt ihan hukassa. Kaverit on jossain teille tietymättömille, nyt pitäis löytää heidät. Ja katsoa, mihin kohtalo meitä vie tässä näin. Eli lähdetään eteenpäin tutkimaan tätä jännää värikästä kaupunkia. The first district is the only safe place, Kupo! Okei, käsittääkseni noi Kupothan on siis vissiin Final Fantasystä. Ja joo, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että Final Fantasy ei ole mulle yhtään tuttu. I keep seeing new faces today. An odd pair walked by just a little while ago. Ketkähän he ovat? Ketkä he voisivat olla? Oh. People with nowhere else to turn come to this town. Where am I from? None of your business. Don't ask that question here. Everyone's got an unhappy past. Fuck you. None of your business. I'll show you. No. Ei. It will not open. There. No. It will not open. There must be some secret to opening it. Jep. Pitäis saada nämä. Kynttilät sammuksiin, mutta siihen tarvitaan loitsua ja meillä ei ole loitsua, niin vitutta. Tavarakauppa, käydäs kahtomassa. Tupu, hupu, lupu, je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 j
It's easier than our bedroom. We can earn enough money here to go on our own adventure. Joo, ja tosiaan, anteeksi, mä tiedän, että toi, mä en oo kovin hyvä imitoimaan näitä ankkoja. Mutta mä koitan parhaani mukaan sen verran, mitä mä oon kuullut englanninkielisiä juttuja. Welcome! Are you looking to buy? Or maybe you have something to sell? Chatataan vähän. I handpicked everything on these shelves. We carry only the best! Katsotaan, onko meillä mitään myytävää. Viis potua ei todellakaan. Oh, ei ihan. Pretty stone. Unohda. Pitäisikö ostaa, katsoa mitä se löytyy. Pottuja löytyy, high potioni, etheri. Ja tentta. No. Ei tarvitse vielä mitään. Jatketaan. Nadih. This town has grown as people have lost their home worlds and come here. It's easy to get lost in such a big sprawling place. Be careful. Okei. Niin juu, sehän on... Sehän muistaakseni oli just sillä, että Traverse Town on tämmönen maailmojen välinen paikka, johon ihmiset voi tulla omista maailmoistaan ja tuota... Niin kuin noi tyypit sanoi, että ne, jotka ovat menettäneet kotimaailmansa, tulevat tänne. Ja melkeinpä unohtavat loppujen lopuksi omat maailmansa, kun ne katoaa. This is the item workshop, Kupo! We're searching item synthesis and super weapon forging! Okei. Kato, onko se Vimis? That door leads to the second district. Beyond that lies the third district. Ei ollut Vimis. Ei ollut sitä ikonista partaa. Lukossa. Toinen alue. Katsotaas. Oh mama! Joku hänen sydämensä vei. Ja nyt siitä tuli sydämetön.
It's those creatures from the island. Jee, expaa ja munia! Niin, rahahan tässä on nimeltään money! Muni! Joo! Sehän se vasta onkin sitä ärsyttävää, kun näitä sydämettömiä hyppii joka paikassa esiin. Vähänkin kun, tai et kerkeä astuu muuta kuin muutama askele, niin ihan hyppää jo uus satsi niskaa. Yes. Postikortti. Okei. Niinku tätä mä just tarkoitin, eikä ennen kuin muutama askele astu, niin ihan sieltä jo tuli uus satsi niitä kimppuun. Se on ärsyttävää välillä, kun haluis vaan mennä ihan rauhallisesti, eikä jaksa pysähtyä aina tappelemaan. Eihän se tietenkään pakollista ole, mutta kun... No... Se ainakin... No se hyödyllis, kun sit saa kotiin sitä expaa ja vaikka mitä. Atana! No, onneksi siitä sitten toi nopeaan se tuli. Where is he? Leon! Ah, missattiin ne juuri. Voi perse. Ja joo, on värikäs paikka. Ei vitsi. Kun palaa nyt tän pelin pariin, niin muistaa kaikki nää hauskat. Adi. Tosta ja... No. Ei saa maastoutua. Sinä mustuainen. Sinkin musta pää. Mä puristan sut. Noi. Niin pistetään pois musta päät, saatana. Tästä tämmösiä kattella tässä maailmassa, saatana. Sekin on kanssa, kun mä tätä rupesin pelaamaan, niin mä mietin, että millä idealla lähdettiin niin kuin siihen, että aseena toimii iso avain. No totta kai, kun sitten kun on näitä portteja eri maailmoihin ja näin edelleen, niin totta kai ihan se nyt käy järkeä, että on niin kuin, että päähenkilöllä on iso avain, mutta no... Eihän sitä ensi alkuun tuu miettineet, kun eka kertaa pelipariin pääsee. Ah, niitä on lisää. Tää ei mun mielestä saanut mitään tällä kertaa, että... Kinda wobbly. Guess I can't climb it now. No. Ei kiivetä si. Diamanttilaisen talo. Sinne. Ja taas! Ne tuli perässä! Not here either! This could take a while. Yhdeksän pentua on kadoksissa. Kaauksen lomassa ja... Noniin. No voi, Pongo ja Birdie, tää on ihan maassa, voi. Kyllä me niillä löydetään, ainakin osa niistä. Kelpaako edes alkuperäiset 15 takaisin? Täälläkään mitään oo. Kyllä on pitkä talo, mutta ei oo ylä- eikä alakertaa. Kadulle. Aaaaaa!
Siitä, Lucid Shard. Sitä käytettiin mun mielestä synteesissä toi tuolla näitten mitä kupoja vai mitä ne otukset olikaan, niin niitten siinä erikoisasekaupassa. Currently closed off, okei. Tänne näin! Tosta! Mä varmaan saatan skippailla tää kaupungin tutkimista osittain, se laitetaan ne pääasiat vaan ja jätetään nää ylimääräiset taistelut kuvaamatta, ettei sinne, ettei tätte teijäkään kutuijottaa koko ajan sit näitä ylimääräisiä tappeluita. Saatiin leveli, kivaa! Sitten mennään kattoo hotellia. No joo on! Doesn't look like he's here. Keep looking. Jaha. Currently closed off. Currently closed off. Currently closed off. Okay. Huh? The autumn dusk, okay. Vitut, ei täällä mitään. Niin, tähänhän sitä pääski. Jup! Näin se meni. Megapotioni. Jes, sillä saadaan koko ryhmän sitä helat takaasi. Niin, toi meni sinne Daamattilaisen taloon. Sitten mennään kolmosalueelle. Se taisi olla täällä. No niin, missä sydämettömät? Siinähän ne. No niin. Yes. Kato taas. No niin. Vakantti talo, mitä hän lie meinaa. Ne joilla on enkupää parempi, kertokaa mulle mitä vacant tarkoittaa. Mulla ei mennä mitään hajua. No. Vitun. Housu. There are cords sticking. Mitä vittu? Sticking out of the pipe. Se vaan itekseen menee pois, ennen kuin edes kerkee lukemaan loppuun. Currently closed off. Looks like it's locked. No sulla on vitun iso avain käjessä, voisitko käyttää sitä? Jes, keske ilmalennon. Arvas, et se hyppää. It's emblazoned. Mitä vittua? It's emblazoned with a stylized flame. Okei. Okay. Mitä nyt? Palataanko takaisin? Ahaa, no niin. Nyt näitä ilmestyy tännekin, että olisikohan nyt jotain. Tää on siis tottakai tää pelin alkutapahtuma on vielä jotenkin muistissa, mutta sit sitä eteenpäin mulle ei ehkä välttämättä mitään hajua, mitä tulee tapahtumaan ja silleen, että saattaa tulla myöhemmin paljon noita editointileikkauksia ja sitten toi sitä, että meikäläinen vaan harhailee ympärissä ja miettii, että mihin vittuun tässäkin pitäis mennä. Koetas nyt.
Sillä lailla. Hetkinen, meillä oli se postikortti. Muistaakseni, joo, se saattaa mennä tähän. Mailbox. Send 10 postcards to win. Mitä vittua? Send to cottage. Mitä me mökki siellä tehdään? Jaha, mitähän seuraavaksi? Just! Lueke... Oh, no, niitä onkin paljon nyt tässä kohtaa. Tai se vaan näyttää paljolta, kun ne on kasassa. Jaha! No niin, voisko se nyt jo? Pitääks taas käydä Sidin luona? Accessory shop, pöpöpöpö. Mitäs Sidi? Still haven't found them? Keep your chin up. Take another look around town. Okei, okay, tsekataan. Kaupunki vielä. No niin, nyt näyttää ei oltai. They'll come at you out of nowhere. Who are you? And they'll keep on coming at you. As long as you continue to wield the Keyblade. But why? Why would it choose a kid like you? Hey, what's that supposed to mean? Never mind. Now, let's see that Keyblade. What? There's no way you're getting this. All right. Then have it your way. Aha. Whoa! Hey! Ah! Saatana! Tää tosta! No vittu! Noni. No vittu, kun ei pysty väistämään. Haista vittu. Nyt minua vituttaa. Ite meikä ei oo enempää. Voi saatanappi. Yes! No way. I can lose. Just. Mikäs sille tuli? Oh, you're slipping, Leon. I went easy on him. Looks like things are worse. Sen mä tiedän, että tyttö on siis tosta Final Fantasystä, mikä se Yuffie, kun se oli nimeltään joku ninja. Anteeksi. Mä en tosiaankaan tiedä sit Final Fantasystä yhtään mitään, että olkaa hyvät ja valaiskaa mua sitä mukaan, kun ite haluatte, jos vaan siitä tuntuu. Sure is spooky. Excuse me. Did the king send you? No okei, okay, tämänkin hahmo mä tiedän. Aerith, mikä se olikaan. Final Fantasy 7 sen jutun mä tiedän. Mä oon netissä nähnyt monta kertaa sen jutun, sen miten Aerith kuolee ja niin edelleen. Wake up. You okay? Kairi! Those creatures that attacked you are after the Keyblade. But it's your heart they really want. Because you wield the Keyblade. I'm so glad that you're okay, Kairi. Kairi?
Who are you talking about? I'm the great Ninja Yuffie. I think you might have overdone it, Squall. That's Leon. The Keyblade. Yeah, we had to get it away from you to shake off those creatures. It turns out, that's how they were tracking you. It was the only way to conceal your heart from them. But it won't work for long. Still, hard to believe that you, of all people, are the chosen one. Oh. Well, I suppose beggars can't be choosers. Why don't you start making sense? What's going on here? Okay. You know there are many other worlds out there, besides your castle in this town, right? Yeah. But they're supposed to be a secret. They've been secret, because they've never been connected. Until now. When the Heartless came, everything changed. The Heartless? The ones who attacked you, you remember? Those without hearts. The darkness in people's hearts. That's what attracts them. And there is darkness within every heart. Hey, have you heard of someone named Ansem? Ansem? He was studying the Heartless. He recorded all of his findings in a very detailed report. Gosh, can we see it? Its pages are scattered everywhere. Scattered? Too many worlds. Oh, then maybe the king went to find them. Yes, those were my thoughts exactly. We've got to find him, quick! Red! Just be Ninja King! That's right. Ah, neljän seinän vitsi. So, this is the key. Exactly. The Heartless have great fear of the Keyblade. That's why they'll keep coming after you. No matter what. Well, I didn't ask for this. The Keyblade chooses its master, and it chose you. Whoop-de-doo. How did all this happen? I remember being in my room. Wait a minute. What happened to my home? My island? Riku? Kairi? You know what? I really don't know. Whoop-de-doo, taas yksi semmonen asia, joka valitsee kantajansa, bla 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 bla. I've heard that the Keyblade can open all sorts of locks. Give it a try the next time you find a treasure chest or door lock. Sooner or later, the Heartless will find you. You'd best prepare yourself. Prepare myself? To fight for your life. Are you ready? Not yet. We need to move quickly. It's dangerous here. Ha! Of course it's dangerous. Bald Mountain, 7 a.m. Midday jungle. Aha. Tick tick. Elixiria. Save-piste, totta kai. Ai voi voi. Olisikohan sitä nyt kaikki täältä huoneesta vai onks tää viettä? Ei näy mitään. It's dangerous out there. Don't wander off. Okei. Pitää siis puhua sinulle. Are you ready? I'm ready. Yuffie, let's go join Aerith. She should be there by now with the other visitors. Leon! Yuffie, go! Yuffie! Sora, let's go! Ja taas missasivat, voi vittu. Nehe. Voi akuparkaa.
Jafar kuninkaan velhona hänestä ei ole muuta kuin huviksi. Don't bother with a small fry. Find the leader. Let's go! Ja, jätit minut sitten tänne, saatana. Olis sitten miekasta nyt ollut ainakin vähän apua tässä tappelussa. Saatiinkohan me näitä saadaan? Täh! Ei, kun nyt helvetti. Oh! Saatiin vähän defenssiä sentään. Abilities, ei, customize. Ei sitten, saatana. Mä haluun tohon mun... Take aim for justice. Näin siis. Ota se Mega Potion ja sitten vielä yksi. Yksi peruspotu tohon noin. Kyllähän se on hyvä. Nyt ei ainakaan lopu heti taistelun aikana noi tavarat. Joo, tekipä paljon vahinkoa. Oho, se teki aika hyvin vahinkoa. Ensin vähän... Noniin, leveli appi. Missä me ollaan? HP:t kasvataan, jee. Yeah. No! No niin. Oh, joo. Gosh, are these the heartless guys? Let's go get them. Jaha. No niin, vihdoinkin nämä kolme kohtaa. Saateri. Jaha. No heipä hei. Jep, akuilla on paljon toi manaa, mutta vähän elkkua. Hessulla taas päivästä oli vähän manaa, mutta paljon elkkua. Ja Soralla on vähän niinku tasapainossa. Siinäks se? Ai niin, ei muuten ollutkaan. Voi vittu. Heipä hei! Jännä ridari. Jolla raaja pyörii kuin hullulla. Älä tule! Wow! Oh! Tuku ei muista asioita. No niin, koetas nyt. Miksi on vittu? Se on siinä kohtaa, kun saadaan opittua toi parannusloitsu, niin se on kyllä sitten parasta, koska sitten emme tarvitse huolehtia siitä, että pottui kuluu, tai potioneet kuluu koko ajan sitten kavereiden parantamiseen noille. Koska noihan on tekoälyn ohjaaminen, niin eihän nyt kuitenkaan mitään kaikesta järkevintä. Tai eivät osaa niin hyvin taktikoida, mitä voisi ehkä. Noniin, koettais. Noniin, tuotaan sieltä kenkä! Yes. Nyt enää toi viimeinen.
Come on, alas sieltä. Kun tää on tämmöstä hakkaamista vaan. Yes! Sydän. Kuka muuten on nähnyt Röllin sydän elokuvan, se piirretty Röllin elokuva. Se oli ihan ok. Tuli vaan mieleen yhtäkin tosta sydämestä. Käytiin joskus kattomassa. They too have been seeking the wielder of the Keyblade. Hey, why don't you come with us? We can go to other worlds on our vessel. I wonder if I could find Riku and Kairi. Of course! Are you sure? Who knows? But we need them to come with us to help us find the thing. Sora, go with them. Especially if you want to find your friends. Yeah. I guess. But you can't come along looking like that. Understand? Ooh. No crowding, no shots, okay? Yeah, you gotta look funny. Like us. Ones on happy faces. Happy? That's one funny place. Okay, why not? I'll go with you guys. Donald Duck. Name's Goofy. I'm Sora. All for one, one for all. Hei, Mikki ja Kujahessu 3 muskitestatori ei liity mitenkään tähän peliin.